Jep, ja sitten mennään tämmöisen bändiin. Tämä ei kyllä niinku varmastikaan monellekaan niin ole mikään. Tai siis monet tietää kyllä ACT-ARTi, mutta välttämättä, tai siis kaikki, jotka on vähänkin heavy metallia kuunnellut ja ollut, niin tietää mikä on ACT-ARTi. John Safferi on siinä ja siis kuitenkin. Ja tämä laulaja. Mikä nyt tässä on. Tai siis. Niin, eli. Mä ennäpäs tässä vaikeaksi. Siis todellakin niin Matt Barlow on ollut ACT-ARTissa. Ja Access Array of Arrays on amerikkalainen power metal -yhtye, jossa esiintyvät entiset ACT-ARTin jäsenet Matt Barlow laululla ja Freddie Fiddler kitaralla. Eli sanottako, että on aika paljon niin ACT-ARTin tapainen bändi. Ja albumia on Wheel of Souls tuli 2018. Ja sekin oli hyvin paljon samantyyppinen. Ja sitten niinku jos ajatellaan, niin se on erittäin paljon. Siis meillä oli, että tämä on verokki niinku lähestulkoon siihen juttuun, vaan että kun ACT-ARThan on nyt niin sanotusti kuopattu lopullisesti. Se on se Safferin omat hölmöilyt, mitä se meni hölmöilemään siellä Trumpin. Kun ne rupesivat valikoimaan sitä uutta residenttistä Biden, niin se senaattori, mikä lies senaattoritalo tai mikä helvetti se oli, niin siellähän oli John Jeff Schaffer, niin siinä meni sitten taas toinen bändi, ACT-ARTin jätkät lähti kävelemään, mutta sitten kun sillä oli tämä projektibändi, tämän Matias Kurskin, tämän Blind Guardian jätkän kanssa, niin siinä hajosi se, joka oli helvetin hyvä, siis aivan loistava se levy, mikä tekivät se Wolf of Winter, vai mikähän se on se musiikkivideo, se on aivan uskomattoman hyvä. Ja Kurskin, kun se Hans Kurska on, niinku, se on niinku, sopii aivan täysin. Ja sitten taas Schafferin ne sovitukset tai ne musiikkisovitukset, ne oli aivan täydellisiä. No joka tapauksessa Aces of Ares on perustettu niin ilmeisesti niin Matt Barlowi, Friendia Wiglat, Alone Wormet ja Nevermoresta on sitten rumpali Van Williams. Niin onko tämä nyt 2013, kun tämä on jo perustettu? Ja tämä uuden levyn nimi on Emperor and Fools. Ja sitten nyt alkaa sitten tämä vasta tämä minun virallinen arvosto. City in Desai intro oli minun mielestä. Minä tätä hain sen täältä. Minä nimittäin siitä tein semmoisen. No, tämä meikäläisen juttu aina kestää, mutta todella mielenkiintoinen intro. Hyvän kuulonen ralli, aloitus, hyvä. Sitten kakkosbiisi on I'm Tonight, I am tonight. No, siitä kakkoskappaleesta tulee aivan selvästi mieleen ACR-tunnelma. Aika paljon soolot ja melodiat ovat erittäin samanlaisia kuin esimerkiksi ACR:n varhaisimmat levyt. Ja se tyyli on niin älyttömästi sitten sen olosta, että tuntuisi, että kuuntelee jotain ACT-ARTin
90-luvun Aset ja Artti-levy. Tai siis sille, kun se on hyvin paljon sitä Aset ja Artin kolmen ensimmäisen tyylistä. Että siinä niin kun, kyllä kieltämättä on semmoista. No, biisi sitten... Sitten on tämmöinen biisi kuin On Last Sunrise. No se on sitten, se on tuota, aika pliisu biisi. Mutta sitten otetaan tuo käsittelyn tuo biisi Monster Lament. Se Monster Lamentista, niin minä tässä... Aivan huippua Matt Parlop-tulkintaa. Aiset Earth-meininkiä täysin. Paitsi, että Tim Brimper Owens siinä esiintyy tässä kappaleessa. Kappaleesta voi tulla mieleen, kun sotketaan Judas Priestin Painkiller ja Aiset Earthin Melancholy, niin sellaista jälkeä tulee. Kappale on ehkä liian turhan pitkä, koska se on yli 10 minuuttia. Onko se 11 minuuttia? Sitten... We're good where to go. Erittäin loistava biisi, tästä kitulleima paljon soolotta ja siis silleen paljon on samanlaista kuin Aiset Eartissa, mutta oikealla tavalla, että tuota tykkään kyllä todella hyvin ja siis tuota niin kuin Aces of Ares on kyllä parempi kuin veikkaisin kuin esimerkiksi nykyaikainen, tai siis viimeisimmät Aiset Eartin levyt. Mahti Pontistahan sitä ei saa, kun ei Säfer on näitä sovittanut eikä säveltänyt eikä ollut millään tavalla mukana, mutta joka tapauksessa tämä levy on niin, kuin niin iskevä, koska tässä on se Aiset Eartin tyyli ja meikäläinen tykkää Aiset Eartin musiikista niin kuin ihan kuin hullu puurosta. On tykännyt aina. No sitten Emperor of Fools on vähän hias. Siinä on alku semmoinen, ihan samanlainen kuin esimerkiksi, nyt voidaan puhua melankolista. Eli alku on, varmaan minuutti on sille hiljaista, niin kuin tuntuu, että se on balladi. Mutta sitten se lähtee taas, ja sitten se lähtee ihan samalla tavalla kuin Aiset Eartin muutamat biisit. Sama juttu, Be My Blade on kans aivan samantyyppistä, kun lähettäisi olemaan joku niinku... Sanottako, että Stormbringer tai siltä levyltä, niin aivan samantyyppinen biisi on Be My Blade. What Tomorrow Will Bring on ehkä huonoin. Se on Blazun biisi, en tykännyt. Ehkä se johtuu siitä. Tosi Blazun oloinen, todella onhan se heavy metal biisi, mutta se on ainut tässä, mikä minua ei niin kuin isket. Se Iron Throne on sitten taas semmoinen hyvin tota... Tässä voi sanoa, että tässä pikkasen niin kuin jossakin soolo tai siis tyylissä, niin hirveästi tuli mieleen Nevermore. En tiedä mistä johtuneen, mutta Nevermore tuli mieleen tässä. No biisi Cone on sitten taas semmoista tyypillistä power heavy metallia, mutta niin kuin viimeinenkin biisi Throne on tuo Inguity, niin on aivan, tämä on niin kuin niin verokki, jos olette kuunnellut Aiset Earthia, niin tämä on niin verokki. Se ehkä tuo Matt Parlovin ääni tekki sen. Toisaalta taas, miksi ei, Matt Parlovilla on loistava ääni, se sopii tähän ja tietysti jotenkin se vaan se sovitus, ei kaikki levyt, siis onhan Pyrmasessa, kun se oli esiintymässä, niin siinä ei ollut se, Pyrmasessa ei ollut ollenkaan niin kuin Aiset Eartin tyyli edes. Siis niin kuin musiikissa ei ollut läheskään. Ja Matt Parlovilla ollut siinä. No, joka tapauksessa tämä Aces of Ares, Emperor and Fools, on hyvä levy. Ja minä olen tässä nyt miettinyt, että tämä perkelee vielä kuukauttakaan ja levyjä tipahtelua tämmöisiä, että pitää miettiä, jaa, olisikohan tämä nyt, mitähän tämä olisikohan tämä niinku, antaisikohan tässä niinku minkälaista niinku arvosannaa, mutta ei mahan mitään, helvetin hyviä levyjä. Tämäkin on 4/5 ihan. Sitä, jos tykkäät Aiset Eartista, niin tota, tykkäät tästä. Ja jos tykkäät Matt Parlovin äänestä ja
se Tim Ripper Owensin se vierailu siinä yhdessä biisissä, niin se on vaan semmoinen lisäjippo. Kyllä, ottakaa kuuntelun. Aces of Ares, Emperors and Bulls. Tästä on tullut nyt ilmestynyt levy. Tämmöinen tilanne tällä hetkellä. Katsottaisiin vielä tehtäisiin yksi juttu tänään. Tai siis joo. Niin. No, näihin kuviin ja näihin tulemme. Muuten, oletteko te nähneet yhtä hienoa huppari, kun tämä Don't Break Oath on. Oikeastaan niin tämä on meikäläisen erikoisin huppari, mutta siinä on muuten levy, mikä on saatanan kova alusta loppu. Siitä voisi tietysti tehdä jonkunlaisen historiikin, mutta en ruppe tekemään Mercy Ruffeitin historiikkiä tai King Diamond. Se on hauskan kuulonen, se olisi hirveän hyvä tehdä, mutta helvetin iso projekti. Tosin tykkäsin kyllä, mutta minä niin kuin nyt olen tässä, että minä teen vaan näitä albumia. Joo, näin.